heidän palvelu oli todella ammattimaista, lämmintä ja ystävällistä. Minä olen Kimmo Tuulenkari ja minä olen valtiolla töissä. Kyseessä on kerrostalon huoneisto, 2 huonetta, keittiö, saunallinen. Neliöitä on 61 neliö yhteensä. Olen ollut Oulussa jo yli 4 vuotta töissä ja sen aikana olen asunut vuokralla, yksityisellä puolella ja yhden talven jopa asuntovaunussa. Ja siitä lähti oma ajatus liikkeelle, että nyt on aika ottaa ja ostaa itselleni oma asunto. Sattumalta sitten syyskuun alussa 2016 niin kävin taas kerran katsomassa kohteita ja silloin huomasin, että Oulun Arvokiinteistöt olivat laittaneet myyntiin ja esittelivät täältä Virrakatu 1:stä heille kohteeksi tulleita huoneista. Minulle tuli heti semmoinen tunne, että niin kuin minun toiveet, pyynnöt ja esitykset otetaan todella huomioon. Ja kiinteistövälittäjä, joka otti hoitaakseen tämän minun ongelmani, koska minulla on asuntoa, oli heti mukana asiassa ja hänen ammattitaitonsa ja se esitystyyli ja tapa oli hyvin lämmin ja läheinen. Siinä niin kuin todella molemmat etsi asuntoa minulle. En minä yksistään, vaan myös tämä välittäjä oli mukana heti. Ja todella tyytyväiseen tulokseen olemme tulleet. Suosittelen todella lämpimästi Oulun Arvokiinteistöä.